Moikka! Mä oon siis tuolla toisella kanavalla puhunutkin, että mä haluaisin alkaa tekemään tämmösiä jotain videoita taas pitkästä aikaa. Mä oon siis tehnyt kaikenlaisia videoita, rentoutusharjoituksia, ihan peruspöpötys YouTube-videoita ja tarotkorttivideoita ja mitä hyvänsä, niin nyt mä oon miettinyt, että mä voisin alkaa tekemään semmosia jooga- ja venyttelyvideoita. Ja tosi kiva, että sä tuut tähän mun testiryhmäksi tietämättäsi. Tervetuloa. Eli mulla on itselläni, mä teen keittiötyötä, mulla on aivan koko ajan niska-hartia-seudun ongelmia. Ne on tosi paljon jumissa. Mä nostan useita kertoja päivässä painavia asioita. Ja sen lisäksi mä oon siinä tiskin ääressä niin kuin tälleen tosi epäergonomisessa asennossa. Mä aloitan mun omat aamut joka aamu joogalla. Mä oon siis aloittanut jo vuosikaudet, sit se välillä on pois ja sit se palaa. Mä joudun herään tosi aikaisin, niin mä teen sen 10-15 minuutin. Mutta mä heti huomaan, että mun keho on paljon niin kun valmistautuneempi siihen työpäivään, kun mä sen jaksan tehdä. Ja nyt tässä on tällainen helppo, kiva, lempeä harjoitus kaikille, kellä on jotain ongelmaa nimenomaan tällä niska-hartia-seudulla, kireyttä, niin sä voit tulla tekemään tämän munkaan ja tän ei pitäisi kestää kuin 10 minuuttia. Jos pääsit tänne asti, etkä heti skipannut mun höpinöitten aikana, niin eiköhän niinku aloitella. Eli ihan ensimmäiseksi rentoutetaan nämä meidän olkapäät, et ei jäkitetä, vaan annetaan niiden niinku laskeutua alaspäin. Joka uloshengityksellä ne niinku pikkasen menee alaspäin. Sun ei tarvitse pitää niitä, ne olla ihan rentona. Ne on ihan kuin spagetit, miten ne valahtaa sieltä, ne ei jännitä yhtään vastaan, anna niiden sulaa kohti lattiaa. Ja viimeinen hengitys. Mä laitan itse usein silmät kiinni sun. Sitten tuo kädet tähän olkapäille ja lähdetään tuomaan näitä kyynärpäitä täältä yhteen. Ne sulkottaa tuossa noin. Ja sitten tietenkin korvia myöten tänne ylös. Ja sieltä alas ja kuvittele, miten sun lapaluut menevät yhteen. Niin yhteen kuin pystyy, tässä ei ole mikään kilpailu. Ja sitten uudelleen. Ihan rauhallisin liikkeen. Tässä ei niin kuin ole tarkoitus mitenkään lähteä nopeasti kisailemaan ja revittelee ja rempumaan, mihin moni helposti nykyaikana sortuu. Ja sitten vielä kerta. Jätetään ne kädet vielä tähän ja sitten vähän nyökytellään. Pyöritellään, että ei. Juu. Ja ei. Sitten pitäisi tuoda kädet, näkyyköhän tästä tänne niin kuin vähän selän taakse sillä, että nämä aukeaa. Kun helposti ne menee tänne niin kuin näin päin kääntyy, niin nyt on tarkoitus saada ne tonne niin kuin toiseen suuntaan, eli avataan olkapäitä ja sitten tätä rinnan aluetta, eli tuodaan ne kädet tänne meidän selän taakse ja sitten nojataan pikkasen, että saadaan painoa siihen ja sitten tehostuu se ton rintakehän avaus ja katsetta tuo pikkasen tonne, ei katsella mihinkään ihan ylös kattoon, mutta silleen vähän niin kuin yläviistoon ja sitten ihan rauhassa tässä hengitellään ja annetaan noiden olkapäiden siinä avautua. Sä voit omia käsiä vähän liikuttelemalla eri kohtaan löytää itsellesi hyvän kohdan. Ja samoin myöskin, että kuinka paljon on hyvä sitten sitä omaa katsetta sinne ylöspäin nostaa. Miten nyt käsi vähän eri kohtaan.
Huomaatko, että sulla olisi kiire jo seuraavaan liikkeeseen tai lähteä pois tästä asennosta? Se on tää meidän nykyajan yksi ongelmista, että ei oikein osata pysähtyä. Se on mulla itsellenikin todella vaikeeta, mutta meillä ei ole just nyt silleen mihinkään kiire. Vielä yksi hengitys ainakin tässä. Noin, ja sitten vapautetaan ne kädet ja pikkasen niitä voisin heilutella, jos tuntuu ikävälle. Sitten me tuodaan kädet tähän eteen, ristitään ne ja ensin vähän työnnetään, pyöritellään tässä noihin kulmiin ja sen jälkeen nostamme kädet ylös. Mun kädet ei nyt näy, mutta ne on kohti kattoa. Ja sitten tuodaan nää ristittynä tänne takaraivolle sillä, että sun peukalot tulee tänne sun niinku kaulan molemmin puolin. Ja tästä me lähdetään avaamaan, eli jos oot joogannut, niin tiedät niin vähän koopraliikettä. Eli tuodaan taas lapaluita yhteen, avataan käsiä samaan aikaan ja taas katsotaan vähän tonne yläviistoon. Ja sitten lähdetäänkin hengittää ulos ja tuo käsiä yhteen eteen ja peukastetaan. Me pidämme tämän asennon hetken. Annetaan sen niskan venyä. Palataan ylös, avataan kädet, avataan ristityt kädet ja tuodaan omaa vähän lähelle seinää, tuodaan ne tänne meidän vierelle. Sen jälkeen tuodaan kädet tosissaan tänne kanssa, ne osuu maahan ja lähdetään viemään meidän vasenta korvaa kohti vasempaa olkapäätä. Ja nyt tätä liikettä tehostamme, mä vähän liikun tänne näin. Tehostetaan sillä, että me nostetaankin tää käsi irti täältä lattiasta ja sormet osoittaa kohti kattoa. Käsi suorana, niin voin sanoa, että sieltä, kun sä liikutteet sun kättä, niin sä löydät erilaisia spotteja ja ota semmonen, mikä susta tuntuu hyvälle ja jää sitten siihen. Ja halutessasi voit toisella kädellä vielä tuoda tehostamaan tätä venytystä. Ja jos käsi alkaa väsymään, niin sen voi joko hetkeksi laittaa tonne maahan tai ihan vaikka koko ajaksi. Että on tarkoitus, että tuntuu rentouttavalle ja mukavalle eikä sille, että tuntuu ikävälle ja on kiire päästä pois. Ei ole tarkoitus. Vapautetaan käsi, lasketaan toinenkin maahan ja tuodaan pää keskelle ja toistetaan toiselle puolelle. Eli tuo korvaa kohti olkapäätä ja nostetaan tätä toista kättä, sormet kohti kattoa. Ja taas jokainen löytää omasta kehosta sen itselleen hyvän kohan. Ja vaikka mä teen näitä niin kuin päivittäin, niin silti mulla on lihakset tosi usein. Tässä on vaikeus se, että niin kuin mennä itse rötvään, mutta sit ei tässä pitää muistaa se, että se ranka pysyy suorana, että pelkkä pää vääntyy tonne sivulle, ei niin kuin koko kroppa, ei koko keskivartalo, vaan nyt huonossa kohdassa. Seinä. Lasketaan käsi maahan ja tuo pää keskelle. Sitten tää perinteinen, mikä on tuttu kaikille koulusta, eli olkapäiden pyöritys. Niin isoa liikettä kun sä pystyt sun olkapäälle. Siis mulla kuuluu ihan kauhea ratina ja ritinä tuolla. Mulla
lavoissa. Ne on niin huonossa kunnossa. Ja sit jos haluaa, niin voi tehdä toiseenkin vastakkaiseen suuntaan vielä. Sitten ravistellaan. Sitten me keskitytään meidän nenään. Me tehdään kelloviisareiden suuntaisesti semmoista pikku ympyrää. Kuvittele Chupa Chup tikkarin se sen kokoista ympyrää nenällä. Sitten lähde kuvitteleen siihen sun eteen toi leipälautanen ja tehdään leipälautasen kokoista ympyrää. Ja vielä suurennetaan ja tehdään ruokalautasen kokoista ympyrää nenänkärjellä. Muu keho aivan rento. Pysähdytään ylös ja vastakkainen suunta. Lähdetään siis sitä isoa ympyrää. Eli ruokalautasta. Piirretään. Sitten hypätään keskitasolle ja tehdään leipälautasta. Ja pientä tikkarin päätä. Sitten vähän ravistellaan olkapäitä. Ja sen jälkeen me katsotaan vasemmalle. Katso niin pitkälle kun pystyt, mutta muu keho on ihan rentona. Palaa keskelle ja sitten katsotaan oikealle. Ja palataan keskelle vasemmalle. Ja palataan keskelle ja muistetaan, että ei lähdetä rempumaan taas. Sanoinko mä oikealle? No oikealle piti katsoa, mutta sanoin tai en. Ja keskelle ja sitten vielä kerta tuonne vasemmalle. Ja kerta oikealle. Ja sitten totta kai me katsotaan, että missä meidän napa on. Ja sitten me katsotaan kattoon. Sitten me katsotaan taas meidän napaan. Ja kattoon. Ja napaan. Ja kattoon. Ja mä tykkään lopettaa aina mun harjoitukset itse kun mä niitä teen, niin sillä lailla, että mä hengitän syvään sisään niin samaan aikaan. Tää on liikuntaharrastuksista monelle tuttu. Hengitetään syvään sisään ja kädet sivukautta sitten tonne ylös. Ja sitten päästetään ulos ja alas. Ja sitten vielä. Kiitos, kun olit mun harjoitus.